Parasta tässä minun työssäni on kivat työkaverit ja tämä on niin itsenäinen ja monipuolinen työ. Ja olen Leena. Me toimin täällä Rovaniemen lentokentällä lentokone Siistiäinen. Meillä on täällä mahtava työporukka ja mukava ilmapiiri. Eli yksi menee sinne etuosaan, toinen menee sinne takaosaan, loput jää sinne penkittämään. Penkittäjät kerätään ne roskat ja sitten pyyhitään pöydät, näytöt. Sitten me solmitaan nämä vyöt. Sitten tämä kestää semmoinen 10-15 minuuttia, että sen verran meillä on aikaa siellä, että se on tosi semmoinen hektinen työ. Sitten meidän työhön kuuluu tämä terminaalin siivous. Mopataan, pyyhitään pölyjä, pestään vessoja. Sitten meillä on näitä sidosryhmiä, joiden tiloja me siivotaan. Tämä lentokenttäalue on erilainen työskentelyalue. Mikään päivä ei ole samanlainen. Työ on vuorotyötä, et tarvitse aiempaa kokemusta. Me koulutamme sinut työhön.